Tarnov on eteläpuolinen kaupunki, josta tuskin kukaan on varmastikaan kuullut yhtään mitään. Elokuussa 1939 tuolloin noin 40 000 asukkaan kaupunki oli kuitenkin hyvinkin vilkas. Se sijaitsee Livin ja Krakovan välisellä rautatiellä, joka tuolloin oli hyvin vilkkaassa käytössä, sillä Puolan armeija oli toisaalta mobilisoitumassa ja liikekannallepano oli käynnissä kiristyneen kansainvälisen tilanteen takia ja monet siviilitkin olivat liikkeellä, koska tilanne oli kaikin puolin epävarma. 28. päivä elokuuta 1939, siis 85 vuotta ennen tämän videon julkaisua, kuitenkin jotain tapahtuu. Tarnovin rautatieasemalla räjähtää kaksi pommia. Ne surmaavat 20 ihmistä ja haavoittuneita on 35. Mistä tässä oli oikein kyse? Kaksi matkatavaran säilytykseen jätettyä matkalaukkua oli sisältänyt pommit, jotka räjähtäessään tuhosivat kolmanneksen rautatieasemasta. Pommit oli jättänyt Puolan saksalainen sabotööri Antoni Gusi, joka oli hetkeä aikaisemmin saapunut itse junalla kaupunkiin. Iskussa kuoli 20 ihmistä, mutta oli hyvin lähellä se, että siitä olisi tullut paljon tuhoisampi. Antoni Gusi nimittäin oli odottamassa junaa. Hänen oli määrä nousta Krakovan junaan, kun pommit räjähtivät kello 11.02 illalla. Krakovan juna oli kuitenkin 8 minuuttia myöhässä, ei ollut vielä saapunut asemalle. Mikäli se olisi sinne saapunut, olisi paikalla ollut suuri ihmisvilinä ja tuhot olisivat varmastikin olleet suurempia. Sen lisäksi Tarnovin asemalta oli juuri hetkeä ennen tätä räjähdystä poistunut juna, joka oli kuljettanut puolestaan sotilaita. Oli lähellä, ettei iskusta olisi tullut suurta katastrofia. On arvioitu, että tämä pommit oli lähetetty Saksasta Gusin mukana. Niiden oli ollut määrä räjähtää niin, että Antoni Gusi olisi itse kuollut tässä iskussa. Hän joutui aivan samalla tavalla paniikkiin kuin muutkin asemalla olleet näiden räjähdysten myötä ja hänen papereitaan, kun kyseltiin pysäytettäessä, huomattiin, että tämä oli mies, joka oli jättänyt matkatavarasäilytyksen kaksi matkalaukkua. Gusi jäi siis kiinni sen takia, että hänet pysäytettiin ja tunnistettiin mieheksi, joka oli jättänyt matkalaukkuja matkatavarasäilytykseen. Kuulusteluiden aikana hän nopeasti tunnusti sen, mitä oli tapahtunut, kertoen katuvansa sitä ja kertoi, että ei ole saanut tästä teostaan yhtään rahaa. Kun tapahtumien yksityiskohtia selvitettiin, niin saatiin selville se, että samaisena aamupäivänä hän oli tavannut saksalaisen miehen, jolla oli yhteyksiä saksalaisiin sabotööriryhmiin, jotka olivat aikaisemminkin toimineet Puolan alueella. Nämä olivat yhdessä matkustaneet Krakovaan ja sieltä sitten Gusi oli ottanut nämä matkalaukut mukaansa ja tämä saksalainen, jonka Gusi esitteli nimellä Neumann, oli käskenyt, että hänen täytyisi viedä nämä matkatavarat Tarnovin rautatieaseman säilytykseen ja sen jälkeen hänen pitäisi palata Krakovaan. Epäselväksi jäi, että mikä tämä loppujen lopuksi tämä organisaatio oli, minkä toimesta terrori-isku oikein tehtiin. Ja kysymyksiä herätti myöskin se, että mikä oli ylipäätään Antoni Gusin ymmärrys tilanteesta, oliko hän todella tiennyt viemänsä pommit ja oliko itse asiassa hänen määrä itse saada surmansa näissä samaisissa räjähdyksissä. Mutta pian toinen maailmansota syttyi, Saksan armeija vyöryi Puolaan ja niinpä tämä Antoni Gusinkin tarina jäi sitten hämäriin. Saksalaiset toteuttivat 1941 sitten tutkimuksen näistä tapahtumista ja tulivat sellaisen lopputulokseen, että mitä todennäköisemmin Gusi oli ammuttu syyskuussa 1939 ennen kuin saksalaiset joukot olivat alueelle saapuneet.
Se, että miksi saksalaiset tekivät tällaisen terrori-iskun ja mistä se käsky oikein tuli, mikä ryhmä sen takana oli, niin sitä ei itse asiassa tänäkään päivänä tiedetä, eikä iskun motiivia sinänsä. Mutta on spekuloitu, että tällaisella hyökkäyksellä osaltaan haluttiin tehdä tilanne, jossa olisi lietsottu Puolan alueella saksalaisvihamielisyyttä, ja siinä itse asiassa onnistuttiinkin, ja sitä kautta sitten pohjustettiin tällaista tulevaa hyökkäystä Puolaan. Mutta 85 vuotta sitten tapahtui terrori-isku, joka tuolloin ylitti kyllä uutiskynnyksen Euroopassa, mutta joka seuraavien päivien tapahtumien myötä on jäänyt historian hämäriin. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.